Moikka kaikille, meikäläinen on täällä töissä. Anni yrittää selvittää hänen kännykkää tuolla. Tuleeko siitä mitään? Siis Anni katos kuvia ihan sikana sen kännykästä. Kuinka monta tuhatta kuvaa? 33 900 kuvaa. Jos joku tietää, miten saada siis iCloudi päivittymään niin kännykkään, niin comment down, koska niin Annille ei ole mitään hajua, miten tämä toimii, eikä mullakaan. Mutta me ollaan tänään töissä. Mulla on tänään päivä kampaamossa tietysti tänään. Mennään suoraan tuonne asiakas odottelee tuolla, ja mä kysyn totta kai asiakkaalta, että saako kuvata ja saa, niin rynnitään tuonne tekemään. Tänään tehdään vaaleita. Tänään on vaalea päivä. No niin, päivän ensimmäinen potilas on tänne saapunut. Täällä on mun yksi pitkäaikainen vakkariasiakas ja niin kuin näette, niin vaaleita. Kuinka kauan sä oot käynyt mun nyt? Pari vuotta. Onko se? Sä oot käynyt jo 3 vuotta. No 3 vuotta varmaan joo. Niin. Tää nyt itseasiassa vähän huono valo näyttää tätä sun tukkaa. Käännetäänpäs kamera toiselle puolelle. No niin, nyt näkyy vähän paremmin tää värikin, koska täältä tulee siis luonnonvalo. Mut joo, niin, tosiaan. Tässä nyt on hänen hiukset. Hän tykkää, että on tällainen tosi tällainen dimensional blonde, että saa olla niin kuin just elävyyttä, sävyä, ja sit me ollaan vähän tänne alle jätetty enemmän sitä ruskeeta. Ja nyt on täällä taas likainen tukka, niin kuin sanoin viime videollakin. Tulkaa paskasella tukalla kampaajalle, se on meidän tehtävä pestä se teille ja laittaa. Plus, jos vaalennetaan sitä tukkaa tosi voimakkaasti niin, että mennään sinne ihan hiuspohjaan asti, niin se suojaa se teidän oma tali- ja öljysyistä hiuspohjaa siltä vaalennusaineelta. Joten paskanen tukka, eri hyvä, pidän tästä. Vaikka voisi kuvitella, että kampaajat vihaa likaisia hiuksia, mutta ei missään nimessä. Plus sit kun raidoitetaan, niin se tekee helpompaa siitä, koska silloin ne hiukset on vähän köntissä täällä tyvessä. Niin sit ne ei lähde silleen härsöilemään, kun sä neulot täällä niitä raitoja, niin on helpompi itse asiassa ottaa. Mut joo, niin. Hän on pitänyt siitä, että on tällainen dimensional blonde meininki. Niin kuin näette, väri näyttää edelleen tosi kivalta. Hän on käynyt vähän silleen satunnaisesti silloin tällöin, että ollaan tehty. Et täällä on ehkä niin kuin eniten ollaan keskitytty silleen, että tää etuosa on aina tosi vaalea. Hän on tykännyt, että täällä edessä on ihan jopa sellaista ihan palkkivaaleita. Te näette, miten tää on tästä edestä vähän tälleen vaaleempi. Mut sit kuitenkin, kun katsoo täältä vähän päältä, niin täällä näkyy heti sit niin kuin tällaista rusehtavuutta. Ja sit toi vaalea liukuu siihen nätisti. Ja sit täällä on myös, just niin kuin mä näytin, niin täällä alla on sitten vähän enemmän sitä tummempaa, että saadaan sitä niin kuin ulottuvuutta tähän hiukseen, koska ei haluta olla ihan silleen niin kuin vaan vaaleita. Halutaan olla silleen niin kuin värikäs vaalea, mikä olisi oikea sana. No sellainen niin kuin sävyläs vaalea. Halutaan, että on vähän eri niin kuin syvyyksiä siellä hiuksessa. Ja mä itse asiassa tykkään itse tosi paljon siitä, miten miltä tää hius näyttää, kun täällä on tätä tummempaa, kun hän ei ole kovin tumma, mutta näette, että nuo raidat poppaa paljon paremmin sieltä, kun siellä on vähän sitä tummaa seassa. Niin ei lähdetä poistamaan sitä tummaa täältä. Hän sanoi, että vähän tää on tunkkanen tää vaalea, mä oon samaa mieltä. Se kameras näyttää snadisti kirkkaammalta kuin tässä livenä. Mutta mä veikkaisin, että hän aina tulee penkkiin vähän silleen, että mä haluun olla vaaleja, mutta tee mitä teet. Niin mä nyt mietin vähän sitä, että me voitais tehdä niin, että me tehdään tähän päälliosiin vaalennuspesu pesupaikalla, mutta me sen lisäksi myös laitetaan raitoja tähän tukkaan vähäsen, ei hirveen paljon. Mut silleen, että me saadaan taas niin kun tänne vähän elävyyttä. Ja sitten just täällä edessä on aikamoinen tyvikasvu jo pikkuhiljaa, kun hän laittaa hiukset kiinni, niin tänne tulee aika hyvät rajat. Niin tehdään tää niin kun etuosa täältä, raidotetaan tää hiusraja täältä, ihan sellaista pientä baby lightsia, ja sit laitetaan tänne ihan eteen, tänne hiusrajalle, laitetaan ihan sellainen palkki tähän eteen. Nää on ollut mun ihan lemppareita nyt nämä palkit, saadaan siihen just sellainen supervaaleus siihen ihan etuhiuksiin, joka on ihan sikakiva. Ja musta tuntuu, että mä en ihan hirveesti lähde raidottaa niin kun tätä takaosaa, koska tää on nyt, tässä on niin kauniisti tätä sävyeroa. Et musta tuntuu, että mä teen, koska tää pääliosa me ollaan aina pidetty vähän vaaleempana. Että tää on basically koko vaalea tää pääliosa. Ja sit tää alaosa on vähän tälleen niin kuin enemmän raidotettu niin kuin näkyy. Niin mä teen vaalennuspesun tähän pääliosaan. Sit me sävytetään tietysti koko tukka, niin musta tuntuu, että me saadaan sillä ihana kirkkaus tähän. Ja sit kun me saadaan toi hiusraja tuolta kivasti vaalenemaan, niin me saadaan asiakkaalle tuohon niin kasvojen ympärille just se niin kuin toivottu ja niin kuin kaivattu vaaleus, mutta silti me saadaan pidettyä tämä dimension täällä. Millä kuulostaa?
lähdetään hommiin. Mä käyn sekoittaa valmennusaineen. Mä nyt en näytä teille tätä, mutta näytän mitä sekoitin. Koska valmennusaineen sekoittaminen on yksi maailman tylsimmistä asioista. Mutta mä suojaan asiakkaan, sekoitetaan valmennusaine ja lähdetään lätkimään lappua päähän. Mä itse asiassa huijasin nyt kaikkia teitä, kun mä sanoin, että meillä on tänne alle raitoja. Mutta kun mä tossa äsken suojasin asiakasta ja nostin nämä hiukset näin, niin näin tämän todella jäykän tummuuden täällä. Joten kyllä, laitetaan tänne niskaan muutamat raidat myös, sellaiset babylaiset vähän rikkomaan rajaa. Mut ei tulla korkeammalle, koska täällä on tää hyvä dimension. Dimension on varmaan tän videon sanotuin sana jo tässä vaiheessa, vaikka tää video on kestänyt noin 5 minuuttia varmaan alle. Mutta mulla on täällä tänään käytössä Ikoran vaalennusaine ja 6% hapete. Ja tietysti Olaplex, koska sitä ilman en tee värejä kenellekään koskaan ikinä. Mä lähden jakamaan tän ihan tälleen tosi kevyesti nyt, kun ei tehdä mitään megalaputusta tähän päähän. Mä veikkaan, että seuraava asiakas saattaa olla vähän isompi laputustyö. Näemme sen sitten. Mutta tässä nyt mä teen aika tällaiset kevyet jaot. Tää ei oo niin justiinsa, kun mä teen tonne alle nyt vaan ne muutamat raidat. Niin saadaan vaan niinku tähän tällään niinku kevyt jako, mihin on helppo sitten tehdä. Ei oo niin justiinsa tällaisessa niinku vähän kevyemmissä raidotuksissa, että se olisi niinku super tarkasti jaettu. Mä oon vähän tällainen messy bitch. Mä en nyt ihan niinku oo mitenkään näitten jakojen mega ystävä. Mut aloitetaan täältä niskasta, vedetään tänne ihan niskaan muutamat baby lightsit. Ja sit siirrytään tonne päälle etuosaan tekemään myös muutamat baby lightsit. You can't afford my outfit. Versace on my wrist, baby, make a wish. You could sell your Rari, but you can't afford my outfit. No niin, nyt meillä on täällä laput päässä. Me odotetaan joku 15 minuuttia. Tää oli aika rivakka laputus nyt tällä kertaa, koska me ei laitettu niin kuin koko päähän. Mietin tätä iso chunk, mutta näitte tossa äsken, kun mä laittelin näitä, niin koko toi hiusraja edestä alta ja sivuilta on nyt niin kuin covered. Joten me saadaan tänne ihan sikanasta vaaleita ilmettä lisää. Jei, jätetään hänet rauhassa tänne prosessoimaan. Ja sitten kun ollaan prosessoitu, niin mennään pesupaikalle katsomaan, mitä seuraavaksi tapahtuu. No niin, nyt me ollaan vaikuteltu näiden lappujen kanssa. Seuraavaksi nykästään laput irti päästä. Niin kuin näette, niin täältä paljastuu ihanaa vaaleaa tietystikin. Koska vaalennusainetta me sinne laitettiin. Surprising, I'd say. Otetaan laput pois. Sitten tehdään niin, että huhtastaan koko tukka tästä vaalennusaineesta. Hän vaalenee myös niin kuin tosi helposti. Tässä on niin kuin ihan viimeisin lappu, minkä mä laitoin. Ja tääkin on jo niin kuin ihan superhyvän värinen. Hän on aina ollut tällainen quick lifter. Aina niin kuin vaan kosahtaa vaaleaksi tämä tukka. Niin otetaan nää pois. Huhtastaan koko pää. Ja sittenhän se kevyt vaalennuspesu noihin pääliosan hiuksiin. No niin, mä sekoitin täällä nytten tällaisen seoksen. Täällä on vaalennusjauhetta. Sitä Ikoran vaalennusjauhetta, minkä näytin. Sitten täällä on 2% hapetetta, ihan tilkka ja vettä tilkka. Tää on nyt mun vaalennuspesu resepti. Ja asiakkaan hiukset on täysin märät. Voit hei muuten nostaa pään ylös. Elikkä, nytten, niin kuin mä sanoin, niin mä haluan jättää kaiken tän dimensionin, mitä täällä alhaalla on. Tänne alle. Eli ei laita sitä vaalennuspesua tänne. Mä toki siis laitoin tänne muutamat raidat, ne näkyy nyt tuolta märkänä vähän pilkistelee sieltä. Mutta mä mainly haluan nyt tehdä tähän ihan meidän pääliosaan vaalennuspesua. Niin tehdään niin, että napataan tästä päältä latva. Tääkin on ehkä vähän turha alhaalla vielä, otetaan tuosta pois. No. Ja tehdään ihan näille niin kuin latvoille tässä pääliosassa sitä vaalennuspesua. Mä teen ihan tälleen märkään tukkaan mylvään sen vaalennusaineen tänne ja sit me annetaan sen vaan vaikutella hetki. Saadaan kirkastettua se koko ilme tällä. Nyt tää on tosi mieto, niin kuin mä sanoin, tuossa on 2% hapete ja tässä on sen lisäksi, että tässä on 2% hapete, niin tässä on vettä seassa ja asiakkaan hiukset on märät ja siellä on myös tietysti olla pyksiä lilaus. Niin
tää on tosi mietokäsittelynä, että tää vaan kirkastaa. Mä melkein teen suurimmalle osalle tota, koko vaalennuksistakin aina näitä vaalennuspesuja. Toki vähän eri tavalla. Mä teen sasin koko vaalennuspäihine. Mä teen vaalennuspesun vähän ehkä enemmän siltä kantilta, että mä levitän sen tyvimassan koko tukkaan hetkeksi. Niin, että mä kastelen sen tukan ja sit mä vaan niin kun mylväytän sen vaalennusaine, mikä oli tyvessä, niin hetkeksi myös latvoin. Ja saadaan sillä yleisesti ottaen tarpeeksi vaaleita ilmettä sinne ja saadaan vähän kirkastettua sitä latvaa, koska hopeasampoot, niillä on vähän se huono tapa, että ne vähän tota tuppaa tarttumaan sinne hiukseen, niin vähän ehkä tekee siitä ajan kanssa tunkkasen ja sitten kaikki ilmansaasteet ja kaikki vedessä olevat ällötyksetkin kertyy sinne vaaleeseen hiukseen. Vaalehius on a bitch to maintain ja se on vaan fakta, siitä ei pääse yli eikä ympäri. Ja näin kun nyt kun ollaan levitetty tähän päälliosan latvaan tää vaalennuspesu, annetaan tämä vaikutella ihan täällä siis sellainen 5 minuuttia. Se ei pidempään tarvii vaikuttaa siellä ollenkaan. No niin, tervetuloa tänne väribaariin. Täällä on vähän märkää, don't mind me. Tänään käytämme semikolorin, jos hän suostuisi tarkentamaan. Näin. 10.81. Tää on tosi kiva sellainen vähän sellainen nude blondi. Mä laitan tän basically pelkästään. Are you fucking kidding me, toi korkki karkas. Laitan tätä nyt tänne tota, mitä mä sanoisin, jonkun verran. Tää on erittäin jännittävän värinen massa. Noin. Uskoisin, että se on täysin riittävä. Ja sit laitetaan vielä tota ihan tilkka 10.7 sinne. Tää on niinku violettipohjainen. Mä laitan tätä vähän tänne silleen, vähän tekee viileämmän siitä sävystä ja vähän niinku antaa sille vähän sellaista jännittävyyttä. Lähinnä siis antamaan vaan sitä ekstra viileyttä vähän siihen, koska toi 10.81 on tollaan niinku neutraalihko väri. Niinku nimensäkin mukaan tää on dreamy beige. Niin tota, tehdään näin. Tuolla on nyt 50 milliä väriä, tätä värimassaa. Tietysti tota, keunen semikoloria. Ja tota, laitetaan sinne 100 grammaa vielä tota, hapetta. Tietysti semihapete. Näiden asioiden ei pitäisi enää niin kuin yllättää teitä, että käytän näitä jatkuvalla syötöllä. Heitetään sitä tonne se satkun verran. Tää on tosiaan 1:2 tää semikolorin sekoitussuhde. Jei. Sitten me odotetaan, että asiakas tuossa tota, vaikuttaa. Sitten mä laitan sinne vielä Olaplexin tässä välissä ja sen jälkeen ruvetaan levittelemään sävyä. No niin, meillä on täällä nyt asiakkaan päässä ollut Olaplex. Mä ihan vähän siirrän teitä vielä ylöspäin, niin näette paremmin. Yes, asiakkaalla on ollut Olaplex täällä sen 10 minuuttia. Nyt huutastaan ja pesastaan pää. Ja sit heitetään toi sävyt tänne päähän. Ja heitetään toi sävy ihan silleen vaan kipataan menemään. No niin, nyt tultiin pesupaikalta asiakkaan kanssa. Niin kuin näette, nyt kun tää on tälleen sävytetty ja märkä, niin silloin ikinä vaaleus ei oikein näy hiuksista. Eli jos käyt kampaajalla ja tehdään vaaleita raitoja, niin ihan hirveästi näy siinä vaiheessa, kun ne on märät ne hiukset, niin älä säikähdä vielä, koska se hius näyttää aina paljon tummemmalta märkänä. Laitetaan tänne tota Lantzan Keratin Healing Oil-sarjan Smooth Down Spray ja sitten itse tänään laitan sinne myös Lantzan Neemplant Silk Serumi. No niin, nyt asiakas on täällä täysin föönattuna. Näette tästä sivusta nyt, miten kauniisti sivustoi tätä vaaleita efektiä tonne etualalle. Tää on ihana tällainen vähän tällainen nude beige sävy. Ihan mielettömän kiva. Ootko tyytyväinen tähän väriin? Ihanan luonnollinen. Siis rakastan nyt tätä väriä kyllä ihan todella todella paljon. Käännän sun eteen, niin sä näet sen vielä täysin edestä. Tällainen väri nytten on suorana asiakkaalle, siis tästä tuli ihan sikakiva.
Mä toivon, että kamerassa niin kun näkyy, kun mä pääsen editointipöydälle, että tää näkyy sit niin kun oikeesti näin upeena tää väri. Tää on nyt siis vaan pöönattu, tää vähän pörröinen tää hiukset. Totta kai vielä kiharataan tänään hiukset, koska eihän täältä nyt ilman kiharia voi lähteä minnekään, kun on uusi tukka. Mutta tota, siis aivan mielettömän hyvä väri. Just tää on tällä, enemmän tällainen freesaus maintenance kerta kuin sellainen haluan kokonaan uuden tukan. Kysytään aina tosi useasti näiden videoilla, että miten mä kiharran nää hiukset. Niin mä näytän nyt vähän sille enemmän detailed, ainakin yhden kiharan ja sitten nopeutan loput, niin tiedätte mitä mä teen sen yhden kiharan. Lanssan tällainen Thermal Defense Spray, tää on mun lemppari lämpisuoja, ei anna mitään kovaa pitoa, mutta antaa sen suojan kuitenkin sinne. Sitten mulla on täällä KHD:n Platinum rauta, mä en tiedä mitä vasten tää nyt niin näkyy parhaiten. Tää on mun mielestä lemppari. Itse en tee omaan päähän ikinä kiharoita, siis suorisusradalla, koska mun mielestä tää on ihan siis persetekniikka omaan päähän, mut ihan paras asiakkaille. Mä otan aika tällaisen ison chunky sectionin täältä. Mä laitan sen raudan tänne tyvelle. Ja sit mä käännän vähän niin kuin ympäri sen hiuksen tuossa raudassa. Niin kuin näette. Tälleen pikkuhiljaa. Hyvä tulee tyyliästi. Onkohan tää tarkennus ihan jossain seinässä? Toivottavasti ei. Näin. Ja sit mä pyöräytän sen sormen ympärille sen kiharan. Ja sit mä vielä suoristusraudalla vedän ton ihan latvan. Niin me saadaan siitä tälleen niin kuin suorahko. Tai tää suora tai latva, vaan se on vähän tollanen niin kuin... Te tiedätte mitä mä tarkoitan, se ei mene silleen wuu joka suuntaan, vaan se on silleen rauhallinen. Ja nyt kun kihara on tehty, mä yleensä teen näin kokonaisen kerroksen, mä laitan siihen kevytpitoisen lakan, mulla on täältä näin keunen freestyle. Ihan tälleen whoop, ja sitten kiharaan ei saa koskea heti, sitten heitään sen eteen, niin hän saa siellä rauhassa chillailla, ja sitten hän koko pää rivi kerralla. Mä teen tällä puolella tänne puolelle kiharan, tällä puolella tänne puolelle kiharan, niin sitten se kauniisti tulee sellainen Victoria Secret tyylinen käkkärä. No niin, nyt täällä on kiharrettu tukka kokonaisuudessaan. Jos teet kotona kiharoita, jätä se näin. Älä koske siihen, älä harjaa sitä. Anna sen olla sen aikaa, kun sä meikkaat tai syöt aamupalaa tai whatever. Mietit kuperkeikkaa parikymmentä minuuttia. Pääasia on se, että se jäähtyy. Nyt kun me ollaan kampaamossa, niin toki tää ei ole mikään juhlakampaus. Tää on tämmönen pikakiharrus. Niin me tehdään niin, että mä heitin nyt tässä, kun se on laitettu, niin selvitän sen. No viimeksi näytin teille tämän tuotteen. Tämä on Idehairin Moisture Rehydration Conditioning Cream. Tällainen. Itse en pidä tässä tuotteessa. En pidä tämän tuoksusta. En kaikestaan mistään tässä tuotteessa muuta kuin siihen, että tää toimii tähän tarkoitukseen hyvin. Sanoin sullekin tästä. Otetaan sitä pikku läjä käsiin ja avataan toi kihara. Ajatellaan nyt silleen, niin kuin, että olisitte oikeesti meikannut välissä ja ripadabada ja nyt avaatte sen kiharan. Tää kostaa vaan sähkötyyden tosi nätisti tää tuote. Mitään muuta tää ei nätisti teekään. Mä en tiedä miksi mulla on näin kova niin hatred tätä tuotetta kohtaan. Siis tää on ihan hyvä tuote, koska tää toimii. Näin. Sormilla avataan tää kihara ja ai jumalau. Ah! Kun se näyttää upealta. Mä vielä vapautan hänet tästä penkistä, niin mä näytän teille ihan kunnolla koko niin kuin hiukset, mut ai helvetti, käydä vähän päälle tänne. Siis kattokaa nyt tätä. No niin, täällä on nyt asiakkaan hiukset tälleen lähietäisyydellä hyvässä valossa. Tästä väristä tuli ihan siis super hyvä. Olen tyytyväinen. Onko asiakas itse tyytyväinen tähän? Ihan sikakiva. Mä vähän peruutan vielä, niin nähdään koko kokonaisuus. Tällainen väri nyt tuli kokonaisuudessaan ihan siis meganätti. Sävykäs, vaalea. Ei missään nimessä yksivärinen tylsistys. Jes, mä hei vapautan asiakkaan tiskin kautta vielä ja sit meillä tulee vielä toinen asiakas tänään. No niin, meillä on päivän seuraava potilas on saapunut tänne ja niin kuin ensimmäiset sanat oli, että mä haluan rajua meininkiä tänään, joten tehdään tänään rajua meininkiä. Hän on siis käynyt mulla siis niin kuin maailman pisiten. Sä oot käynyt mulla varmaan niin kuin oikeesti kohta joku yli 4 vuotta. Ja tota, hän on siis ollut ihan sisään platinanvalkoinen. Ja kun mä sanon platinanvalkoinen, hän oli mun vitivalkoisin asiakas, mitä mulla on koskaan ollut. Me tehtiin aina hänestä sellainen niin kuin oikeesti sellainen niin kuin vitivalkoinen. Hänellä ei ollut siis niin kuin ollenkaan omaa tyveä. Tää väri, mikä täällä tyveessä nyt on, niin on niin kuin kokonaan oma
oma väri. Mutta tota, siis me oltiin joskus ihan plattarin vitivalkoisia. Sitten meillä tuli joku fiilis, että me haluttaisiin jotain uutta. Ja nyt me ollaan aika pitkään raidotettu tätä tukkaa. Että täällä on niinku oma väri. Varsinkin täältä alta ollaan annettu kasvaa niinku aika pitkällekin. Koska ollaan haluttu just sitä syvyyttä. Ja kun hänen oma väri on ihan siis tajuttoman kaunis, niin ollaan haluttu niinku just pitää sitä omaa ilmettä siellä vähän mukana kanssa. Mutta siis tosi nätti välihän on nyttenkin. Mutta se, mikä täällä nyt meitä häiritsee, on tämä tyvikasvu. Me haluamme sen täältä pois, koska me ollaan monta kertaa nyt putkeen laittu periaatteessa vaan tähän ihan etualalle, niin kuin näette, niin muutamia raitoja, mutta ei hirveästi, koska tämä raidotettu pää pysyy tosi pitkään tosi hyvänä sellaisella kevyellä niin kuin, ylläpidollakin. Ja sehän tässä nyt on ollut tosi hyvä hänen hiukselle myös, koska tota, hänellä oli tota, yhdessä vaiheessa ihan julmettu stressi koulun takia, ja tota, siinä kävi sitten niin, että se oma tukka niin kuin heikentyi tosi vahvasti, ja kun me vaalennettiin sitä vitivalkoiseksi sitä tukkaa, niin se napsahti poikki yhdessä vaiheessa ihan tyystin. Ja tota, sit ihmeteltiin, että mitäs nytteen ja näin poispäin. Nyt ollaan vähän, hän ei ole stressannut enää, koska tukka on pysynyt erittäin hyvässä kunnossa. Mutta se on jännä, tosi monelle ihmiselle niin kuin stressi näkyy hiuksissa. Et jos niin kuin siellä kameran toisella puolella ihmisillä niin kuin hiukset on ohentunut, niin kannattaa oikeasti miettiä, että onko jotain stressiä. Jotain alitajuntaa stressiä, ihan siis stressistressiä, koska stressi ja lääkitykset näkyy aina täällä ensimmäisenä täällä päässä. Koska hiukset ei ole ihmiskeholle millään tasolla mikään tärkeä juttu. Tämä on ihan niin kuin toissosiaalinen asia. Niin sen takia kannattaa miettiä juuri, että onko ollut stressiä, niin sieltä voi löytyä vastaus hiusten katkeiluun ja lähtöön aika paljonkin. Ja toki siis, jos se on nyt yli raiskattu vaalennusaineilla, niin joo, sekin voi olla syy, mutta hänen hius on aina ollut ihan superterve. Me ollaan vaalennettu tätä tosi kevyillä tuotteilla, koska hänellä on tosi helposti vaalentuva tämä oma hius. Niin se ei ollut niin sanotusti se syy silloin, vaan se vaan ei tykännyt minusta tämä tukka silloin stressin keskellä, mutta nyt me ollaan kasvatettu se katkenut osa on, niin kuin kirjaimellisesti nämä hiukset oli joskus katkenneita, eivät ole enää, siitä on jo ihan superpitkä aika, tää on nyt vaan tällainen historiabriefi tässä asiakkaan hiuksista, mutta tänään mennään raju meininkiin, halutaan paljon vaaleutta, halutaan silti, että se on vähän dimensional on tämän videon sana, mä sanoin äskeisen asiakkaankin kanssa, että halutaan tällaista dimensional blondea, mutta joo, halutaan, että ne jää alle vähän dimension, mutta sit pääliosaan halutaan silleen niin kuin oikein silleen niin kuin et saa niinku riehua. Ja tänään riehutaan. Mut joo, pidemmittä puheitta. Lähdetään sekoittamaan vaalennusaine. Varmaankin aloitetaan sellaisesta vähän alle 6%. Mä sekoitan kuutosen sekaa vähän 2% havetetta. Saadaan siitä vähän kevyempi. Ja tota, sit ruvetaan hommiin. Ruvetaan heittää tänne ihan saatanasti lappuraitaa. Tehdään aika silleen näkyvääkin raitaa jopa. Et ei tehdä sellaista ihan baby lightsia. Et hän sanoi, että saa ihan niinku näkyy se raita. Et ei tarvi olla sellainen superhäivytetty. Et vaan voi niinku oikeesti olla raitaa. Mikä on mun mielestä ihan kiva, koska siis niin kun, se antaa tosi nättiä efektiä sinne. Toki mä häivytän sen tyven sieltä, että mä en halua, että se alkaa tietysti niin kun näin tästä yksi raita sanan palkki, vaan mä haluan, että se on häivytetty, mut raidakas se tyvi. Mut joo, nyt ruvetaan hommiin, koska mä voisin selittää tästä varmaan 10 minuuttia, jos sikseen. Nyt meillä on täällä asiakas ositeltuna tästä korvalta korvalle ja koko takaosa on yksi osa täällä takana. Aloitetaan täältä ihan niskasta laputtamaan tätä asiakkaan reuhkamoista. Mä tiedän, että multa puhuu kamerasta kohta akku ja meillä tulee menee tämän laputuksen kanssa aika kauan. Ja tää on tosi basic ass settiä, mä teen raitoja, lappuja. Niin tota, kuvataan siihen asti, kun kamera kestää akku. Ja tota, mä sit näytän teille vielä nyt, kun kaikki on laputettu, että what's up täällä päässä. Mutta nyt ryhdytään hommiin. Mä teen tänne sekaisin nyt vähän chunkimpaa raitaa ja sit vähän sellaista ohkaisempaa raitaa, niin saadaan sitä raidakasta efektiä just tähän tukkaan. Niskaan ei niin paljon, eli mä tuun varmaan tähän korvalle asti silleen, että mä en tee niin kovaa raitaa tänne niskaan, koska me halutaan, että tänne niskaan vähän jää sitä syvyyttä. Ja sit kun me tullaan tänne ylöspäin, niin mä rupeen tekemään vähän sellaista paksumpaa raitaa ja vähän tiuhempaa, niin saadaan just sitä megavaaleutta tänne ihan tänne pääliosiin, koska nyt haluttiin paljon kaikkea kivaa, mutta nyt aloitetaan. No niin, nyt täällä on
muutama lappu, as you can tell. Ollaan valmiita. Meillä meni noin 1,5 tuntia tässä laputusurakassa, koska lappua tosiaan on näin paljon. Avasin tästä tätä päällimmäistä lappua jo, koska halusin näyttää teille täältä. Näin nopsakasti se täällä vaalenee. Mulla on tosiaan, monohdin niin sanoa, mulla on Ikora vaalennusaine ja mulla on 2% hapete, jos on 6 seassa tähän takaosaan asti, ja sit mulla on 6 täällä etuosissa. Ja näin hyvin se on tässä ajassa vaalentunut. Toki se on paljon hitaampi se prosessi, kun on tuollainen alhainen hapete, niin se vaalentuminen on hitaampaa, mutta täysin riittävä, koska meillä kestää tässä laputtamisessa tosi pitkä aika. Niin ihan turha niin kun nostaa niitä hapeteen vahvuuksia silleen niin kun kattoon asti, niin kuin näette, niin täällä on ihan tosi hyvää banaanin keltaista jo. Annetaan olla saa 50 minuuttia vielä, niin saadaan tästä oikein extra white. Ja sit mennään pesupaikalle. No niin, päivän potilas on nyt saapunut tänne pesupaikalle. Täällä on nyt kauniit raidat, niin kuin näette. Mä nappasin tästä tämän päällimmäisen lapun pois. Ja on kuulla sellainen kermanen vaalea banaanin sisusta täällä, että kyllä kiitos. Napataan kaikki polikat pois täältä päästä, huuhdutaan takaosa, laitetaan takaosaan Olaplexi ja etuosa varmaankin saa vielä hetken vaikutella. Mutta katsotaan, kun tämä on ensin huudettu pois, että onko siellä, koska tämän potilaan hiukset vaalenee tosi hyvin, niin kuin näkyy. Täällä on tosi alhainen hapete ja tämä silti niin kuin näin hyvin on vaalentunut. Niin, nyt ollaan huuhdettu asiakkaan pää ja täällä on ihan äärimmäisen hyvä vaalea väri täällä jo ihan tälleen pelkän vaalennuksen jälkeen. Nyt kurkataan vähän, mikä täällä on buugi täällä etulapuissa. Ei ole ihan vielä hyvä. Tää on vielä vähän tällainen kellertävämpi. Kamerassa ei ehkä ihan välity, toi vaalennusaine massa on vähän tuollaista keltaista, ei kun siis valkoista, niin se hämää. Se hämää vähän vaaleamman näköiseksi, mutta ei ole ihan valmis vielä ainakaan tuo. Mä veikkaan, että odotetaan vielä sellainen 10 min. Joo, 10 min odotetaan. Täällä on vielä vähän tällaista niin kuin oranssiin vivahtavaa. Sen täytyy olla sellainen täydellinen banaanin sisäosan värinen keltainen. Sellainen voi. Sitten me ollaan niin kuin tarpeeksi vaaleissa. Tehän niin, että mä laitan tänne latvoihin vaikuttamaan sillä aikaa, kun noi etuosat vielä vaikuttelee tuolla, niin Olaplexi. Koska se tekee hyvää hiuksia. No niin, nyt on asiakas vaikutellut täällä toiset 10 minuuttia. Ja niin kuin näemme, täällä on erityisen kaunis banana peel taas meillä meneillään. Napataan poliot pois, puhtastaan koko pää, laitetaan Olaplexi koko päähän, sekoitetaan sävyt seuraavaksi. Pääset ihan kohta katsomaan, mitä sävyjä tänne survotaan. Tehdään tänne tyvihäivytys ja sitten latvojen sävytys. Saadaan tästä ihan super. No niin, tervetuloa taas tänne väribaariin. Tänään täällä sekoitellaan jotain jännittävää. Näin, eli Semicolorin 61. Tää on mun lemppari tyvihäivytys just vaalennukseen niin kun tonne tyveen. Niin täällä tulee ihan sika hyvä. Mä Anninkaan käytän tätä ihan sikana. Molemmat. Laitan tätä, se on aika hyvä satsi, koska asiakkaan tukka on erityisen paksu. Niin saadaan häivytettyä se raidan alkupiste kanssa siellä päässä, että se on niin sellainen jäykkä. Tyvihäivytys on aina silleen mun mielestä silleen semi-importante, koska se antaa aina siihen sellaisen kevyen sellaisen niin kuin viimeistelyn kosketuksen. Ja sitten tietysti semi-hapsu. Mulla on täällä nyt 40 grammaa väriä, niin laitetaan 80, tätä näissä on aina se 1:2. Tämän sävy on sen verran vaalea tällä hetkellä, että meidän ei tarvi ihan niinku mitään megataittoja tehdä sille, me vaan halutaan practically sinne siis sävy. Laitetaan 10.7 ja 10.2. Mä laitan 10.7 äskeisenkin asiakkaan päähän, mutta nyt kun me laitetaan 10.2 myös, niin me ei tuoda sinne sellaista beigeä meininkiä, vaan me kirjaimellisesti tuodaan sinne vain ja ainoastaan sellainen niinku vilpsakka meininki, mutta jopa nyt kun se on noin vaalea toi asiakkaan tukka, niin sinne tulee jopa vähän sellainen niin kuin violettiin vetävä. Sellaiseen erittäin vaaleeseen. Näette sitten, tai toivottavasti näette, tämä on aina vähän kysymysmerkkiä, että miten hyvin nämä vaaleet sävyt niin kuin näkyy sitten kamerassa, mutta veikkaan, että näkyy. Sen pitäisi tulla sellainen kevyt violetti viba, joka on ihan best. Tämä mun kyseinen asiakas tykkää aina erityisen paljon tästä. Nytkään mä en oikeastaan antanut niinku asiakkaalle mitään vaihtoehtoja, mä vaan kerroin, että me tehdään tänään tällaista. Siis on hetki siihen, no juu, anna mennä.
80 grammaa tota ja sitten tietysti taas semiaktivaattori. Elikkä 160 tätä. Niin on. Noin. Hyvä. Siinä mä pesän sen asiakkaan, sekoitetaan värit, aloitetaan tyvivärin levittäminen tai tyvihäivytyksen levittäminen tuonne asiakkaan tähän seuraavaksi. No niin, nyt meillä on täällä asiakas ositeltuna neljään osioon keskeltä taakse ja korvalta korvalle. Ruvetaan levittelemään tätä tyviväriä tänne niin sanotusti, eli tyvihäivytystä. Otetaan täältä ihan tällaisissa mini-osioissa ja laitetaan tuonne ihan tyvelle. Mä en halua missään nimessä tehdä mitään niinku Rouge Match ei ole se mitä me halutaan, vaan ihan siis niinku tää Rouge Tap on ehkä enemmän se mitä me nyt lähdet hakemaan tänne. Eli tehdään ihan tällainen mini-häivytys tonne ihan tyveen, missä on toi raidan alku. Me saadaan sillä ihan sikanätin näköinen häivytys tonne tyvelle. Mut joo, mä levittelen tässä tän tänne tyvelle. Tää on aika straightforward. Tässä saa vaan olla tarkka kuin porkkana, koska tää on kuitenkin 6.1. Me ei missään nimessä haluta, että tänne jää tonne niinku latvoille. Mä laitoin ihan vähän Bright Blonden hoitoainetta tänne latvoille, niin tätä on helppo käsitellä myös vähän kampasin sitä äsken läpi. Niin meillä on helppo tässä pesupaikalla käsitellä tätä tukkaa. Mut niin kuin näette, niin tälleen kevyissä osioissa tänne tyveen laitetaan. Ja sit kun ollaan koko pää levitetty tätä, niin sitten siirrytään seuraavaksi sitten latvan sävyyn. I'm losing my faith, I'm walking away from what you knew all along. Mama told me before you leave, if there's only one thing you remember from me. Child, when you're out on your own a million miles. No niin, seuraavaksi alkaa latvasävyn levittäminen. Ollaan levitetty toi tyvi tonne. Sit laitat leukaa niin alas kun mä otan täältä ihan tällaisen ronskin sectionin täältä niskasta ja mä nostan tän lopun tukan tähän folion päälle. Mä laitan ton folion tohon sen takia, nyt se on ehkä näyttöi folio kun asiakas laittoi pään eteenpäin, joka näette kuitenkin, tiedätte mitä on takana. Mä en viitti nyt kameraa alue kääntää, kun mulla on hanskat kädessä ja mulla on väriä käsissä. Mut sen takia, että mä en sotke sitä tyviväriä tänne latvoille. Ja sit sitä saa kyllä säätää. Ja nyt mä laitan tän latvan sävyn ensin tänne latvoille. Just niin kuin näette, että mä levitän sen ensin tänne vastavaalennetulle latvalle. Sit sen jälkeen mä otan vähän lisää ja dumppaan sen tohon niin kuin häivytyskohtaan. Sit mä otan vielä kamman ja mä kampaan tän läpi tän kohdan, niin saadaan sinne hyvä häivytys. Ja näin tehdään nyt koko päälle. Ja sitten odotamme varmaan sellaiset 10 minuuttia, kun se on vähän vaikutellut siellä. Ja sen jälkeen päästään kuivailemaan. Nyt on asiakas tuotu pesupaikalta takaisin tänne. Tässä näkyy nyt todella kaunis, tällainen hopeinen, vähän violettiin vivahtava pehku. Ja siis sellainen, että näyttää aika hyvältä jo märkänä. Mm-hmm. Näin kehtaan väitellä. Kuivataan, laitetaan sinne tietysti tuttu ja turvallinen smooth down spray ja sit laitetaan Lanzan Nemplant silkkiseerumi ja ruvetaan kuulkaa pöynaamaan aina raivolla, koska mä haluan nähdä lopputuloksen. Ja tässä nyt on föönattuna asiakkaan hiukset, niin kuin näette, tuli ihan törky upea väri. Kannatti raidottaa raivolla tällä kertaa.
Oliko nyt tarpeeksi niin kuin roisimeno? Kyllä, kyllä. Aivan ihana täällä, että kamerasi just vielä kaiken lisäksi siltä, miltä se näyttää livenä. Näköistä. Aivan ihana. Sitten me tehtiin tosiaan toi tyvihäivytys tonne tyvelle. Näette mä vähän jonasta tosta noin. Niin näette. Vähän mä vielä näytän paremmin teille tietysti, mutta tuolta näkyy vähän. Jahka, kamera olisi nyt tarkennettuna sinne. Niin tuolta näkyy vähän tota tyvihäivytystä, niin tota ei näy vähän niinku mistä se raita alkaa. Se vaan niinku tälleen tupsahtaa paikalle. Tää on niinku siis tähän asti voi päästä raidoilla, mut siis nyt kyse on vaan siitä, että tähän täytyy varata tarpeeksi aikaa. Jos ei ole tarpeeksi aikaa tällaiseen, niin sitten voi kiss goodbye tällaiselle raidotukselle. Ja toki meillä oli myös ihan mielettömän hyvä pohja tässä, koska mä oon tätä tässä väsännyt jo. Me laskettiin näitä kohta 5 vuotta, vai oliko se 5,5? 5,5 vuotta, niin tota, tässä on tovi riehuttu tämän kanssa, niin täällä on niinku hyvä pohja, mihin tehdään. Terve ja hyvä pohja, ja me tiedän mitä kaikkea tänne on tehty, niin tässä oli ihan mielettömän hyvä pohja just tällaiselle värille. Mm. Me vielä vähän nipsutellaan sitä hiusta, ja mä näytän sitten vielä ihan final lopputuloksen, kun ollaan saatu leikattua hiukset. No niin, nyt meillä on täällä asiakkaan hiukset täysin valmiina. Sanoisin, että tuli muuten ihan pirun hyvä. Ihan mielettömän kiva vaalee, just tälleen kivan sävykäs, raidakas, ja sit just tässä pääliosassa asiakas toivoi, että ne olisi vähän enemmän just sellaisia niin kuin raitoja, niin nyt tästä päältä just näkee, kuinka se on vähän enemmän tuollaista raitaraitaa se vaaleus siellä, että se ei ole niin sellainen häivytetty baby light, se niin kuin mä teen joillekin asiakkaille. Mutta nämä on kaikki preferenssikysymyksiä. Mun mielestä tässä tuli ihan mielettömän kiva. Tässä myös näkyy kivasti se vähän sellainen aavistuksen violetihtava sävy, just sellainen pastellinen lilahtava meininki täällä latvassa. Onko asiakas tyytyväinen? Erittäin tyytyväinen. Kyllä nyt tehtiin. Kyllä nyt kelpaa. No kyllä nyt kelpaa, jos ei muuta. Leikattiin vähän latvoja kanssa. Mä en yleensä näytä leikkaamista näillä videoilla, koska mun mielestä leikkaaminen on hella boring. En itse pitä hiusten leikkaamisesta ollenkaan. Mun mielestä se on tylsää ja tylsää. Niin näytän mieluummin mua kiinnostavat osuudet, eli hiusten värjäämiset. Koska minä en ole se, joka leikkaa piksikatteja täällä koko päivän, joka päivä ja miesten feidattuja sivuja. Mä oon se, joka tekee näitä täällä. Värejä. Nää on mun juttu. Mut joo, me ollaan asiakkaan kanssa nyt valmiita. Tuli erittäin vaalea, jos ei muuta. Mut niin kuin äskenkin sanoin, niin tässä oli erittäin hyvä pohja. Me otetaan vielä kuvat tästä värimaailmasta, mikä tänne nyt tuli räjäytettyä. Harmi, kun ulkovalo on jo mennyt, siellä on superpimeät ulkona. Niin ei oikein näe sitä niin kuin ihan aktuaalista väriä. Niin kuin. Tässä kyllä tämä tosi hyvin näkyy tässä kamerassakin, mutta luonnonvalo on aina luonnonvalo. Mut me otetaan vielä jälkeen kuvat, mä vapautan asiakkaan ja tota... näin poispäin, niin tää alkaa kuulkaa tää työpäivä olemaan pulkassa. Mä oon nyt varmaan tehnyt 10 000 kertaa tällä tukalla näin, mutta tää väri näyttää niin hyvältä tälleen. Yes. Mä pääsen nyt vapauttamaan asiakkaan ennen kuin mä oon nyhtänyt tän tukan oikeesti irti täältä päästä. Ihana. No niin, vihdoin ja viimein tääkin kampaan päivä on nyt pulkassa ja mäkin pääsen pikkuhiljaa kotiin. Mä kerron taas tässä lopussa teille hinnat, koska mä unohdin tossa taas puolivälissä. Mutta tosiaan päivän ensimmäinen työ, joka oli siis kevyttä raitaa vähän sinne tänne ilmeen freesaus sävytystä, Olaplexia, maksoi tosiaan yhteensä asiakkaalle 240 €, eli 2,5 tunnin vaalennustyön hinta. Ja sitten päivän toinen megalaputus, super paljon vaaleet raitaa, super nätti sävy siihen päälle, Olaplexit leikkaukset, kaikkineen päivineen tää toinen työ kustansi asiakkaalle ton 380 €. Ja näin ikkäästi tosiaan on tämä päivä pulkassa. Huhhuh. Olipas pitkä päivä, jotenkin tässä meni erityisen kauan tässä viimeisen asiakkaan kanssa. Tuollaiset megalaputukset, niin kuin mä sanoin jo tuossa aikaisemminkin, niin oikeasti niihin täytyy varata tarpeeksi aikaa. Jos niissä ei ole tarpeeksi aikaa, niin silloin ei ole niin kuin mitään chanceja siitä, että me kerätään tekemään tuollainen määrä lappuja. Nytkin asiakas oli varannut vain 3 tunnin ajan, mutta hän on mun vakkariasiakas, niin mä nyt tein tällaisen poikkeuksen hänelle, että tein sitten kuitenkin tässä, koska mulla ei tänään niin kuin ole mitään menoa. Että tota... ja pystyin jäämään tänne liikkeelle sitten tekemään tän vielä. Niin kuin mä äsken tossa myös sanoin, niin tota, useasti kysytään multa, varsinkin niin kuin private-viesteillä, että teenkö mä jotain niin kuin hiusten leikkauksia, niin joo, kyllähän mä nyt herrajastas hiuksia leikkaan. Mutta mä en missään nimessä sano, että mun erikoisala olisi mitkään, tiedätkö, piksikatit tai jotkut tosi haastavat miesten leikkaukset, lyhyiden hiusten, oikein sellaiset niin kuin tussisarpit leikkaukset, niin ne ei ole tietysti se mun niin kuin
niin kuin lemppariala. Mä osaan tehdä perusjutut hiusten leikkaamisesta, that's enough for me, koska mä erikoistun vaalennuksiin ja väreihin tietysti niin kuin suurimmaksi osa, niin kuin olette nähnytkin, niin mä teen väriä värin päälle ja se on mun lempparijuttu, se on se mitä mä rakastan tehdä. Mutta tosiaan just tälleen niin kuin useasti on kysytty sit niin kuin, että suosituksia esimerkiksi hiuksia leikkaavista kampeista, jotka tekee niin kuin just jotain lyhyempiä malleja ja tällaisia, niin mä tälleen niin kuin ihan suorilteen pystyisin esimerkiksi suosittelemaan Johannes Yrjöä, hän on ihan supertaitava hiusten leikkauksissa. Totta kai myös väreissäkin, mutta siis musta tuntuu, että Johannes vähän tykkää enemmän ehkä leikata niin kuin vähän sellaisia villimpiä leikkauksia. Mä taas oon se, joka trimmaa sun latvat ja calls it a day. Mä en oo se, joka leikkaa sulle supertiukkaa polkkaa tai muuta. Ja tota, onhan meillä täällä Digriilläkin löytyy paljon kampaajia, jotka osaa tehdä tosi hyviä niin kuin lyhkäisiä leikkauksia. Esimerkiksi Mallu meillä täällä ja Mira osaa leikata ihan supernättejä lyhkäisiä hiuksia ja näin poispäin. Et mulla on tässä niin kuin tällaiset niin kuin suositukset nyt heittää tälleen ilmoille tässä ja näin poispäin. Ja sit toinen asia, mitä kanssa on niin kuin kysytty, jos mulla ei esimerkiksi ollut aikoja mun listassa, niin tota, Anni meillä täällä on ihan superhyvä tekemään värejä. Muun muassa Annihan tekee tämän mun värin. Jos ette seuraa Annia, niin portfolio Annie löytyy Instagram. Ja siis tota, tää munhan niin kuin pää on Annin luomus ihan täysin ja siis I fucking love this hair. Tää on mun lemppari tää tukka. Tää on ihan superhyvä. Tällainen ihan kevyttäläinen shoutout muille alan ammattilaisille, koska mä tiedän, että mulla on listat tosi tähnää. Mielellään otan teitä niin kun asiakkaaksikin, jos vaan aikoja löytyy. Ja just tää, jos haluat mun asiakkaaksi, niin tossa löytyy alhaalta linkki myös mun Instagramiin. Hius Instagramiin, joka on Hair by Henny Harjusola. Siellä pystyy ottaa muhun yhteyttä hiusjutuissa. Mä en muualla hirveästi konsultoi hiusjutuissa. Ja totta kai sit soittamalla tänne Digriillekin, niin sitä kauttakin saa sitten konsultaatiota sun muuta. And quick shoutout niin kuin muutamalle kampaille, joka mä koen, että on hyviä tollasiin juttuihin. Ketäköhän muita, niin kuin Helsingissä on Harri, on ihan sika hyvä vaalennusten kanssa, Åkerberg. Ja tota, hän on aika luovassa. Ketäs muita? Mä tässä nyt tälleen äkkiseltään muistelin. Johan Blonding on yksi, joka, siis hän on ihan megataitava vaalennuksissa. Mä oon seurannut Johani ja tosi kauan, niin vaan Juhan, kummin päin hänen nimi sanottiin. Don't kill me, jos näet tän, mutta tota, hänen vaalennukset on ihan on another level, niin kuin tosi upeita. Ja tota, hän on kehittynyt vuosien varrella ihan supernopeesti. Olen kateellinen. Ja näin poispäin, että onhan tässä Helsinkikin seudulla niin kuin ihan super paljon ammattilaisia, jotka on erikoistuu määrättyihin asioihin, että varmasti kun vain kurkkaat, niin löydät itsellesi niin kuin hyvän kampaajan. Koska useasti mä oon sitä mieltä, että mä en ole kampaaja kaikkia varten. Mä oon niinku 1010% sitä mieltä, että mä en ole kampaaja kaikkia varten. Mä olen persoona, jos sä et pidä musta ihmisenä ollenkaan, niin mun mielestä sua silloin turha tulla mun penkkiinkään, koska se viettää mun kanssa aikaa silloin 3 tai 4 tuntia. Mun mielestä on tosi tärkeetä, että kampaajan kanssa menee niinku, vähän se niinku näkemys ja sellainen niinku yksi yhteen. Ja just sellainen, että jos sä tykkäät jonkun kampaajan niinku kädenjäljestä tosi paljon, niin mä suosittelen ehdottomasti menemään sille kampaajalle, koska sä todennäköisesti saat siltä hänen kädenjäljen mukaista niinku työjälkeä. Mä koen, että mulla on vahva kädenjälki, niinku sellainen niinku signature, mitä mä aina teen niin kuin mun asiakkaille, niin musta tuntuu, että siitä myös niin kuin sit tältä saa, kun mun penkkiin tulee. Mut joo, nyt tää on tällaista turhaa höpöttelyä. Mitäs mun vielä piti sanoa? Ai niin, joku kysyi storytimea siitä, kun mä oon katkassut mun kampaajakollegan hiukset joskus. Siitä on yli 5 vuotta aikaa, kun tämä on tapahtunut. Sen jälkeen mulla ei kenenkään hiukset oo jäänyt lavuaariin, mutta tota, oli tällainen tota, mun tuttu kampaaja myös. Oltiin, hän oli koulussa muistaakseni silloin vielä. Ja tota, tehtiin, hänellä oli siis musta tukka, missä oli vaalea liuku. Me vaalennettiin kertaalleen koko hänen tukka niin kuin mustasta niin kuin ihan siis vaaleen ruskeaksi kertaheitolla. Ja se oli ihan siis sootanallista räjäyttelyä. Se oli just sitä aikaa, kun Olaplex oli tullut. Ja tota, sit hän tuli seuraavalla kerralla uudestaan niin kuin mun penkkiin. Ja me sit arvottiin yhdessä, että mitäköhän hapetetta tähän uskaltaisi käyttää, että tää pysyy varmasti päässä tää tukka, ja mä en muista yhtään mikä hapeten vahvuus me laitettiin sinne. Muistaakseni se oli vähän sellainen kompromissi, ja tota, sit ihan niskasta, ihan täältä alta, niin muutama lappu sit niinku jäi hiuksineen päivineen käteen. Me vähän niinku tiedettiin, että me niinku työnnetään sitä niinku rajaa siinä, ja se oli onneksi vaan niskasta
pari lappua, hänen tukka oli ihan megapaksu, joten se ei sinänsä niin kuin näkynyt siinä hirveästi, mutta eihän se kivaa ikinä ole, herra jästäs, kyllähän mulla nyt vähän tuli silleen niin kuin pissahousuun tällaisessa tilanteessa, mutta sen koommin en ole kenenkään hiuksia katkonut, ja haluan pitää myös asiaan näin, että jos mä oikeasti sanon teille, että today's not the day, tänään me emme koske vaalennusaineella hiuksiisi, niin mä en todennäköisesti sano sitä vittuillakseni, vaan mä sanon sen kirjallisesti sen takia, että mä haluan suojella sun hiuksia niin, että sun hiukset pysyy päässä, koska sä et halua, että sun hiukset tippuu irti päästä, sekin on myös fakta. Mieluummin pidetään hiukset päässä ja pidetään se niin kuin nätin värisenä päässä, eikä niin, että se on sellainen niin kuin, tiedättekö te, 5 sentin mittainen vaalea, koska siitä ei ole hupia yhtikäs kenellekään, ellei se sitten halua lyhyttä tukkaa itsellesi. Se on sitten eri asia tietysti ja eri tarina. Mut joo, nyt vielä shout out ja sitten minä lähden kotiin, koska kello on 1 000 000. Jos tosiaan tykkäsit tästä videosta, niin paina tuossa alhaalla peukkua. Huomaa, että on ollut pitkä päivä. Ja kun samalla kun oot siellä alhaalla, niin tilaa mun kanava, niin sitten näet aina nämä mun uudet videot. Mulla tulee nyt vähän tälleen satunnaisen hajanaisesti videoita, mutta ainakin joka toinen viikko tulee nyt videota tällä hetkellä ulos. On sitten kampaamavideota tai jotain muuta sisältöä. Ja kiitos ihan super paljon, kun katsoit Aino. Mä oon ihan varma, että se ei ollut Aino. Mutta oli. Yes, bitch.